Moi, täällä Super Nexus Rules, että tässä olisi pientä ilmoitusta katsojille, että STPstä, jotka ovat pyytäneet, että koska se pyhäääni on muuttunut, se on jo muuttunut, koska 12 se. Joten mä lupaan kyllä, että se STP-puheäänet jäävät tällaiseksi. Niin kuin te kuulette, mulla on tää normaali ääni, niin muissa videoissa mun ääni kuuluu vähän niinku idioottimaiselta ja mä äänitin kameralla. Joten mulla on pari kaveria täällä YouTubessa ja se on munkaan oikeassa elämässä ja muistakaa tilata tää channelin nimeltä Happipä 341. Sille oli videoita, mutta se ei ottanut meidän kameraa, mutta se on muistakaa tilata se. Te löydätte sen tilaajista. Ja mulla on 2 untsuppaa ja sellaisen mitä ei näy tilais. Ja enkä tiedä minkä ihmeen takia. Ja sitten näistä pelivideoista, niitä tulee kyllä lisää. Ja muistakaa tilata channeli. Sitten kun mä saan 100 suppaa, niin mä lupaan tehdä tosi paljon videoita. Mä lupaan tehdä videon. Mä lupaisin tehdä kaiken suurimman sisääntuupaskan. Se on sellainen lupaus. Sit se animaatio on se, missä puhutaan suppaajista ja STPstä 100 suppaan spesiaalista tällaisia. Joten muistakaa tilata tää channeli. Ja sit se mun kaveri Fatpipe 341. Joten muistakaa sitä oikeesti. Ja vielä. Ja STP-spesiaaleista. Mä oon koko ajan luvannut, että on luvannut vähän hankaluuksia ollut. Että juttua tulee ja että spesiaalia. Ennen kuin sanon, että moro, niin muistakaa ihan oikeesti tilaa tää mun kaveri nimeltä Fatpipe 341. Muistakaa sit ihan oikeesti. Ei enää muuta. Moro.